Pirkka Clean Oy on perustettu 2009. Toimimme Pirkanmaan alueella. Meille jokainen asiakas on tärkeä kokoon tai toimialaan katsomatta. Siivoamme muun muassa tuotanto- ja myymälätiloja, portaita, toimistoja, kulttuuri- ja asiakaspalvelutiloja. Palvelemme asiakkaita reilun 30 siivoojapoimin. Sopimussiivouksen lisäksi meiltä saat laadukkaat keikkasiivoukset, eli lattioiden peruspesut, erilaiset suojauskäsittelyt, vahaukset, ikkunanpesut, öljyämiset, desinfioinnit, asiakkaan omien siivojen tuuraukset ynnä muut. Kysy rohkeasti. Pirkka Clean tunnetaan yrityksenä, jossa työntekijöitä arvostetaan, kunnioitetaan sekä muistetaan kiittää hyvin tehdystä työstä. Meiltä työntekijät saavat hyvän perehdytyksen, asianmukaiset välineet sekä ammattitaitoisen työnjohtajan tuen. Työmme hyvä laatu on meille kunnia-asia, josta emme tingi. Laatumme syntyy useiden eri osa-alueiden summana: kannattavuudesta, luotettavuudesta, tavoitettavuudesta, henkilöstöstämme sekä toistemme arvostuksesta ja kunnioituksesta. Millainen palvelupaketti teille saisi olla? Ota yhteyttä.